Mitä jos matkustaja-autolautta Estonian uppoaminen ei ollutkaan onnettomuus? Tai jos se oli onnettomuus, voiko syy olla jokin muu kuin se, mitä virallisissa onnettomuustutkintapöytäkirjoissa sanotaan? Edellisellä videolla käytiin läpi Estonian traaginen kohtalo. Tällä videolla pohditaan, onko syvällä pinnan alla jotain sellaista, mikä ei kestä päivän valoa. Estonian uppoamiseen liittyy paljon omituisia piirteitä. Miksi Ruotsin hallitus päätti peittää hylyn betonilla? Miksi Estonia ei ole tutkittu enemmän, vaikka suuri osa Estonian uhrien omaisista sitä vaatii? Miksi kaikkien matkustajien kertomuksia ei hyväksytty virallisiksi todistuslausunnoiksi? Miksi kaksi Estonian konehuoneessa työskennellyttä henkilöä näkivät valvontakamerasta, että Estonian laivan autoramppi oli edelleen paikoillaan, vaikka laiva oli kallistunut jo 90 astetta? Miksei Estonian rakentamisesta vastuussa olleen Meyer-telakan tekemiä löytöjä aluksessa olevasta reiästä huomioitu onnettomuustutkinnan loppuraportissa? Ennen kuin jatketaan eteenpäin, niin mä kehotan teitä kaikkia kattoon Dplay-kanavalta löytyvän 5-osaisen dokumenttisarjan Estonia mullistava löytö. Monet tämän videon uudet paljastukset perustuukin tähän dokumenttisarjaan. 2019 toimittaja ja dokumenttielokuvien ohjaaja Henrik Evertsson matkaa Fritz Reuter-nimisellä aluksella Estonian uppoamispaikalle. Tarkoituksenaan heillä oli kuvata Estonian hylkyä sukellusrobotin avulla. Kun Evertsson ryhminen saapuu Estonian onnettomuuspaikalle, heitä on vastassa Suomen rajavartiolaitoksen Turva-niminen vartiolaiva, joka muistutti Estoniaa suojelevasta hautarauhasta. Saksa ei ole koskaan allekirjoittanut tätä hautarauhasopimusta, ja tämä Fritz Reuter oli Saksan lipun alla seilaava alus, eli kun me ollaan kansainvälisillä vesillä, niin periaatteessa tuo hautarauha ei näitä sukellusryhmän jäseniä koskenut. Kun he saapu tänne paikalle, niin turva-alus oli sijoittunut juuri Estonian hylyn päälle, mutta pienen radiokeskustelun jälkeen se suostui siitä poistumaan hieman sivuun malle, mutta jäi kuitenkin tarkkaileen tätä operaatiota. Kun tämä sukellusrobotti saatiin laskettua sinne hylylle, niin edessä oli aikamoinen yllätys. Estonia oli vuonna 1994 120 asteen kulmassa pohjaan nähden. Nyt tämä kulma oli kuitenkin 132 astetta. Tämä on erittäin tärkeä asia, sillä aikaisemmalla videolla mainittu Greg Pemis ei päässyt tutkimaan aluksen tyyrpuurin puolen kuntoa kunnolla. Nyt tämä laivan puoli oli kuitenkin enemmän näkyvissä. Sukellusrobotti käy läpi ensin laivan toisen puolen, mistä se löytää kaksi reikää, jotka sinne on tehnyt alun perin tähän onnettomuustutkintaraporttiin osallistuneet sukeltajat, kun he tutki tätä Estonia-alusta. Siirryttäessä Estonian nyt paremmin esillä olevalle puolelle tulee eteen aikamoinen yllätys. Henrik Evertsson kumppaneineen nimittäin löytää laivan keskikohdalta suuren vaurion. Tämä vaurio sijaitsi suurin piirtein sen aluksen vesirajan tuntumassa. Estonian rungon havaittiin olevan tässä kohtaa täysin hajalla ja törmäyslista oli täysin painunut sisään. No, tämän sukellusoperaation jälkeen sitten Henrik Evertsson lähtee selvittämään sitä, että ensinnäkin minkä kokoinen se reikä on ja mikä sen mahdollisesti on aiheuttanut. Hän haastattelee hylkyvaurioasiantuntijaa Linus Anderssonia. Anderssonin mukaan tämä reikä on pituudeltaan vähintään 4 metriä ja leveydeltään 1,5 metriä. Hän pitää syntynyttä reikää törmäysvauriona. Puolestaan Norjan merivoimien komentajakapteenin Frank Porresenin mukaan syntynyt vaurio muistuttaa räjähdysvauriota. Metalli on taipunut ulkoa sisälle päin. Räjähdys ei hänen mukaansa kuitenkaan ole se todennäköisin vaihtoehto, koska Estonian maalipinnassa ei näy tämmöisiä räjähdykselle tyypillisiä merkkejä, mitä vastaavanlaisissa räjähdyksissä on joskus ollut. Kolmas henkilö dokumenttisarjassa on Norjan teknisluonnontieteellisen yliopiston meritekniikan professori Jorgen Amdahl.
Amdalin tutkimusryhmä lähti selvittämään sitä, että kuinka suuri voiman pitäisi olla, että tonkaltainen vaurio voi syntyä, ja he päätyi tulokseen, että sen voiman pitää olla 500-600 tonnia, joka on todella iso. Tämä on aika merkittävää, koska tämä poistaa siitä sen, että se keulavisiiri ei ole voinut aiheuttaa tätä reikää, koska se ei ole tarpeeksi painava. No, tämä löytö on tietysti sitten suuren mittakaavan uutinen. Se paljastaa todennäköisesti sen, että tätä onnettomuustutkintaraporttia ei ole tehty aikanaan tarpeeksi huolellisesti, tai sit siitä on tahallaan jätetty jotain tietoja pois. Tähän asti Estonian virallinen uppoamissyy on siis keulavisiirin irtoaminen. Estonian onnettomuuden kanssa pitkään ollut tekemisissä onnettomuustutkimuskeskuksen johtava tutkija Kai Valonen sanoo Helsingin Sanomille tästä löydöstä seuraavaa. Tutkinnan perusteella on aivan varma, että ensin murtui ja aukesi keulavisiiri ja sitten ajoramppi. Ja vesi tuli isolla voimalla avoimesta etuosasta. Silloin aikanaan todettiin sukelluksilla, että ramppi oli ollut kokonaan auki. En pidä todennäköisenä, että samaan aikaan tulee reikä jonnekin ihan muualle. Se on aika ufo-tarina. Valonen arvailee, että tämä reikä olisi mahdollisesti syntynyt silloin, kun Estonia-alus osui meren pohjaan. Hän painottaa todella paljon sitä, että mitään todisteita sille ei ole olemassa, että se reikä olisi ollut siellä Estonia-aluksella joko ennen sitä uppoamista tai se olisi tullut siinä uppoamisen yhteydessä. Tämä reijän löytyminen on tietysti niin merkittävä asia, että Suomen, Ruotsin ja Viron ulkoministeriöiden piti myös antaa tiedote asiassa. Siinä todetaan näin. Viro, Suomi ja Ruotsi ovat sopineet, että jos uusia merkittäviä ja aiemmin kertomattomia tietoja MS Estonian katastrofista tulee, Viro, Suomi ja Ruotsi arvioivat tiedot yhdessä. Hieman omituista on se, että ennen kuin tämä viisiosainen dokumenttisarja julkaistiin, niin Ruotsin valtiolle tarjottiin mahdollisuutta tutustua tähän materiaaliin etukäteen. He ei kuitenkaan tarttunut tähän mahdollisuuteen. Neuvostoliiton hajoamisen seurauksena tarjolla oli paljon neuvostoaikaista aseteknologiaa. Kun Estonia upposi, niin Neuvostoliiton hajoamista oli kulunut ainoastaan 3 vuotta ja neuvostoaseiden kauppa kävi edelleen kuumana. Tuohon aikaan neuvostotukikohtia purettiin ahkerasti esimerkiksi Virossa ja paljon aseita ja sotilasteknologiaa katosi jäljettömiin. Tammikuussa 2005 Ruotsi myönsi, että he on kuljettanut Virosta tämmöistä teknologiaa. Tämän tapahtumat lähti vyöryyn sen takia, että eräs tullivirkailija antoi tämmöisen lausunnon, että ennen tätä Estonian uppoamista, niin hänelle oli annettu tehtäväksi, että hänen pitää päästää läpi tiettyjä ajoneuvoja ilman, että niitä tarkastetaan. Ruotsi siis myönsi 2 kuljetusta, jotka oli tapahtunut 14. ja 20. päivä syyskuuta. Muistutukseksi se, että Estonia upposi 28. syyskuuta. Ruotsin viranomaisten mukaan näissä 2 kuljetuksessa oli asejärjestelmiin liittymättömiä elektroniikkalaitteita. Erikseen painotetaan sitä, että missään nimessä räjähteitä ei kuljetettu. Sanomattakin on selvää, että tämmöisen sotilasvarustuksen kuljettaminen siviilialuksilla on ehdottoman tuomittavaa. Estonian uppoamisesta asti on huhuttu ja erilaisia salaliittoteorioita esitetty, että tuona onnettomuusyönä myös Estonialla olisi kuljetettu tämmöistä salaista sotilasteknologiaa. Näihin teorioihin kytkeytyy Viron ja Ruotsin tiedustelupalvelut ja Iso-Britannian salainen palvelu MI6. On huhuttu siitä, että Venäjä olisi 2 kertaa varoittanut näiden sotilastarvikkeiden kuljettamisesta länteen. Tämä on ihan ymmärrettävää, koska joissakin lähteissä puhutaan siitä, että sieltä Virosta olisi kuljetettu tietoja Venäjän salaisesta ohjusjärjestelmästä ja elektroniikkaa, mikä tähän järjestelmään kuuluu, niin on aika selkeää se, että Venäjä ei varmasti halua, että nämä tiedot päätyisi mihinkään muualle maailmaan.
On myös esitetty teoria siitä, että Estonian hylyllä olisi käyty sukeltamassa jo ennen kuin tämä virallinen onnettomuustutkinnan yhteydessä tehty sukellus suoritettiin. Tämä perustuu siihen, että tässä virallisessa sukelluksessa otetuissa kuvissa tämän Estonian keularampin kaiteet on sahattu irti ja ne lojuu siinä hylyn vieressä. Tähän on sitten esitetty semmoista vaihtoehtoa, että tämän takana olisi Ruotsin armeijan salainen yksikkö, joka olisi sitten käynyt poistamassa sieltä Estonian autokannelta jotain sellaista, mitä ei voi päästää julkisuuteen. Asiasta keskusteltiin Ruotsin valtiopäivillä, mutta uusia tutkintoja ei suostuttu aloittamaan. Sitten on vielä olemassa Estonialta pelastuneiden henkilön, kahden henkilön kuvaus siitä, että ennen kuin Estonia lähti liikkeelle, sehän lähti liikkeelle vartin myöhässä, niin juuri ennen kuin se lähti, niin sinne olisi lastattu armeijan kuorma-autoja. Mitä armeijan kuorma-autot tekee matkustajalautalla? On tietysti selvää, että jos nämä väitteet pitää paikkansa, niin monien muidenkin tahojen ja henkilöiden on ollut pakko ollut tietoisia tästä asiasta. Estonian uppoamiseen liittyy monia erikoisia katoamistapauksia. Näistä ehkä tunnetuin on Estonian toisen päällikön Avo Pihtin katoaminen. Useiden luotettavien lähteiden mukaan Piht on tuotu silloin onnettomuuden jälkeen helikopterilla Utöön saarelle, josta hänet on sitten siirretty sairaalaan Turkuun. Seuraavien päivien aikana hän on kuitenkin kadonnut, eikä häntä ole löydetty vielä tähänkään päivään asti. Hurjimmat väittää, että Piht surmattiin, koska hän tiesi liikaa. Toinen merkittävä katoaminen on Estonian ruorimiehen Kalev Vahtrasin katoaminen. Estonialta pelastunut matriisi Silver Linde oli jakanut sairaalassa Turussa huoneen Vahtrasin kanssa. Kun Linde oli ollut poissa huoneesta, niin Kalev Vahtras oli mystisesti kadonnut. No sitten kun tämä Vahtrasin vaimo oli mennyt Turkuun kattoon tätä miestään, niin hänelle oli kerrottu, että Vahtras oli siirretty toiseen sairaalaan Turussa. Myöhemmin kerrottiin, että hänet on siirretty Ruotsiin sairaalaan. Sitten kun Kalev Vahtrasin vaimo palasi Viroon, niin poliisiasemalla hänelle kerrottiin, että Kalev Vahtras oli löytynyt hukkuneena Suomen rannikolta. Virallisen tiedon mukaan Kalev Vahtras kuitenkin hukkui Estonian mukana onnettomuusyönä. Reikä Estonian kyljessä on tosiasia. Se ei kuitenkaan yksin kerro sitä, minkä takia Estonia upposi. Viron entinen valtion syyttäjä ja Estonia-tutkinnan johtaja Markus Kurm sanoi Henrik Evertssonin uuden dokumenttisarjan myötä, että Ruotsi on koko ajan valehdellut Virolle päin naamaa. Kurmin mukaan tämän uuden löydön myötä on selvää, että Estonia törmäsi sukellusveneen kanssa, eikä minkä tahansa sukellusveneen, vaan ruotsalaisen sukellusveneen kanssa. Ruotsin entinen puolustusministeri Anders Björk kuitenkin tyrmäsi nämä väitteet aika vahvasti. Björkin mukaan olisi vaadittu aikamoinen salailuoperaatio, jos näin olisi käynyt ja että se tieto ei olisi vielä tähänkään päivään mennessä tullut esille. Sukellusveneen osumaan uskoo myös Viron uppoamisen aikaan Viron puolustusministerinä toiminut Entup. Hän ei tosin ota kantaa siihen, että minkä maalainen tämä sukellusvene oli. Tätä sukellusvene-teoriaa tukee myös eräs Estonialta selvinneen tarina, joka kertoo sellaista, että hän oli juuri siihen onnettomuuden aikaan tai vähän ennen sitä kiivennyt Estonian kannelle ja oli nähnyt meressä jotain, joka liikkui. Ja hän oli kertoisit näin, että Estonia ajoi tämän liikkuvan kohteen päälle ja kuvaili, että siitä lähti tämmöinen ääni, kuin olisi osunut jäähän. Myös monenlaisia muita teorioita on esitetty aina Venäjän mafiasta lähtien, mutta ne oli niin kaukaa haetun kuuloisia, että mä jätin ne pois tästä videolta. Totuus voi kuitenkin olla tarua ihmeellisempää myös Estonian tapauksessa. Ehkä kaikki kuitenkin kävi niin, miten virallisissa asiakirjoissa mainitaan. Jos asiaan liittyy jotain muuta, niin se ei selviä ennen kuin Estonia nostetaan ylös tai siellä hyllyllä suoritetaan mittavat sukellukset. Lopuksi mä haluan esittää osan ottoni Estonian uhrien omaisille. Tällaista ei pitäisi koskaan tapahtua.